Moikka kaikille ja tervetuloa nyt tämän Sisunautti-sarjan viimeiselle tunnille minun kanssa. Vielä on yksi tunti Marjan kanssa myöhemmin tällä viikolla. Meillä on tästä kirjasta viimeinen kappale. Viimeinen teema, jossa on tämä kuva, joka mulla täällä on taas taustalla. Eli teema on yhteiskunta. Yhteiskunta. Ja ajattelin, että tänään me tehdään ensin taas pieni lämmittely. Sanasto joskus voi olla vähän uusi, vähän vaikea yhteiskuntateemassa, mutta teemana yhteiskunta on ihan minun lempiteema, koska se on niin tärkeä. Se on niin valtavan tärkeä teema, että sitä on hyvä opiskella. Okei. Aloitetaan. Minä jaan ruudun. Ja ensimmäiseksi me yhden kerran ollaan tällä porukalla, olette minun kanssa tehneet sanan selityksiä. Eli ajattele, valitse yksi sana, älä kerro mitä sanaa ajattelet, vaan selitä se sana. Mä lähetän teille tämän myös kuvana chatissa, niin koska kirjoitan siihen alle sitten, kun selitätte sanaa, niin näet vielä nuo sanat. Okei. Okay. Minä voin taas aloittaa, niin ei tarvitse miettiä, kuka aloittaa. Minäpäs valitsen tuo sana. Esimerkiksi passi tai ajokortti on tällainen. Mikä sana? No, minä voin Ole aloittaa. hyvä. Ulinopeus. Ah, ei. Se on, Aha. Sinä aiot nopeampi kuin sää. Joo, kyllä. Mutta sä sanoit jo, mikä se on, eli se on ylinopeus. Sveta, muistatko, mikä sana, jos sinä ajat nopeammin kuin saa, eli ajat ylinopeutta, ja sitten jäät kiinni, eli poliisi näkee, sinä ajat tutkaan tai nopeuskameraan, ja sitten joudut maksamaan rahaa. Niin muistatko, mikä se on, mitä sinun täytyy maksaa? Se ei ole tässä. Unohdin. Muistaako joku muu? Joudut maksamaan. Saukko? Yes, onko se Lena muisti, kyllä. Joudut maksamaan sakkoa. Joo. Joo. Okei, Leena, haluaisitko selittää jonkin sanan tästä? Joo, minä haluan yrittää. Lomake on jotain, sinun täytyy täyttää. Se voi olla paperi tai se voi olla verkossa. Joo. Se voi olla paperilla tai verkossa.
Kyllä. Millaisia tietoja, Leena, sinä yleensä kirjoitat lomakkeelle? Millaisia tietoja? Joo, sinun täytyy kirjoittaa sukunimesi Joo. esimerkiksi, tai päivämäärät, syntymäpäivää. Kyllä. Eli Joo. henkilötietoja, Joo. Joo, esimerkiksi etunimi, sukunimi, syntymäaika ja niin poispäin. Ja se on lomake. Ja lomake voi olla paperilla tai se voi olla sähköinen. Kyllä. Mutta hei, nyt Sveta ja Lena, molemmat selititte ja sanoitte sanan, mutta Muiva, haluatko selittää sanan? Joo, oikeus. Okei. Oikeus tarkoittaa, jos sinä tiedät, mitä osaat. Onko se oikein? Hei, mä luulen, et on oikein, mutta sulla meni ehkä kaksi sanaa sekaisin. Mitä osaat ja mitä saat? Mutta Mitä tämä sä oli osaat? hyvä. Joo, eli mitä saat? Oikeus on asia, jonka saat tehdä. Jonka saat tehdä. Joo, minulla on oikeus. Esimerkiksi kun käyt lääkärissä ja lääkäri kirjoittaa sinusta jotakin, sinulla on oikeus nähdä ja lukea, mitä lääkäri on kirjoittanut. Se on sinun oikeus. Joo. Ja esimerkiksi, jos minulla on suosuuden ja voi on toisa seitsemän tuntia ja sitten työnantaja sanoi, voi tehdä toisa 19, mä voin sanoa, en voi olla toisa 9 tuntia, koska mun tiedä minun oikeus Joo. on 8-7 tuntia. Joo, kyllä. Esimerkiksi minulla on oikeus, mä kirjoitan tämän, kieltäytyä mistä? Ylitöistä. Eli minä en halua tehdä ylitöitä, minulla on Kuinka toita? oikeus kieltäytyä ylitöistä. Joo. Tai jos jäät ylitöihin, sinulla on oikeus saada ylityö korvausta. Ja hei, tämä itse asiassa tässä ei ole sitä sanaa, mutta usein sanan oikeus kanssa on velvollisuus. Ja mitä tarkoittaa velvollisuus? Mä haluan. Ole hyvä, posia. Mun mielestä tämä asia oikeus is, joka mikä velvollisuus on nuorille, mikä velvollisuus on lapsille, mikä velvollisuus on maahanmuuttajalle ja suomalaiset ihmisille. Esimerkiksi jos mä haen työpaikalle tai opiskelupaikalle, siksi jos ensin siellä on peruskoulu, opiskelijat tulee ja paljon hakemuksia siellä, ja ensin he antavat velvollisuus nuorille ja lapsille, joka he läpi peruskoulusta tai lukiosta. Ja myös ensin
jos sinulla on hyvä paikka ja sinulla on hyvä koulutus, se ei ole sama lomake ja hakupaikka, koska sinulla on edellinen koulutus maahanmuuttajalle ja esimerkiksi ulkomaille, ja sinun hain hakemuspaikka ei ole sama, koska sinä hain en jatku haku lomake. Ei ole sama lomake kuin peruskoulusta, opiskelijat ja lukiosta. Joo, Tämä on kyllä. velvoitus. Mä luulen, että sinä selität sanaa oppivelvollisuus, mutta joo, Joo. velvollisuus on asia, joka sinun täytyy tehdä. Ja kun puhuit siitä, että haet kouluun, Joo. ja jos olet valmistunut peruskoulusta, Joo. niin sinä olet vielä oppivelvollinen. Mä kirjoitan sen myös tänne. Oppivelvollinen, joka Suomessa tarkoittaa, että sinun täytyy vielä oppia. Ja muutama vuosi sitten tämä muuttui Suomessa. Aikaisemmin, silloin kun minä olin nuori, niin Joo. oppivelvollisuus loppui 16-vuotiaana. Mutta nyt oppivelvollisuus on 18-vuotiaaksi asti. Eli jos asut Suomessa, sinun täytyy oppia. Niin kauan, sinun täytyy olla koulussa niin kauan, että olet 18 vuotta vanha. Ja se on velvollinen, kyllä. Oppivelvollinen esimerkiksi on yksi sana. Oppivelvollinen on ihminen. Oppivelvollisuus tarkoittaa, että sinun täytyy oppia. Joo, kyllä, se on velvollisuus. Eli oikeus on asia, jonka sinä saat tehdä, ja Joo. velvollisuus on asia, joka sinun täytyy tehdä. No, Fosia, mitä ajattelet äänestäminen? Äänestäminen, onko se oikeus vai velvollisuus? Mun mielestä on oikeus. Mä luulen, että oikeus, koska jos sinä asun Suomessa on kauan, siksi sinulla on oikeus. Ja myös tämä oikeus aloittaa 18-vuotiaana nuorille Kyllä, esimerkiksi. kyllä, se on ihan totta. Äänioikeus, oikeus äänestää myös, kun olet Suomen kansalainen, voit äänestää eduskuntavaaleissa, voit äänestää presidentinvaaleissa, mutta kun asut Suomessa ja olet asunut tietyn ajan, voit äänestää myös kuntavaaleissa. Eli vaikka et ole Suomen kansalainen, voit äänestää kunta- ja kaupunkivaaleissa. Ja eduskunta. Kyllä. Tosi, tosi hyvä. Kiitoksia. Haluaako joku vielä selittää jonkin sanan? Ja minä. Ole hyvä, muiva. Puolue. Se tarkoittaa edukasryhmä. Kyllä. Ehdokasryhmä. Mitä puolueita esimerkiksi on? On no, SDP, en muista, onko se oikein? Joo. On paljon. Esimerkiksi, kyllä, SDP. Mitä muita puolueita Suomessa on? Esimerkiksi puolue, joka kannattaa ympäristön suojelua, ympäristöpuolue.
Kyllä. Mikä Suomessa ajatellaan, että on ympäristön puolesta iso puolue, joka on oppositiossa tällä hetkellä? Tiedättekö? Kerro Se on sanoja. Väri. Mikä? Democratic Party. Joo, se on SDP, demokraattinen Suomen, Joo. joo, Ja sosiaalidemokraattinen puolue. Mikä olisi, joka Suomessa on suuri puolue, on varmasti pieniä puolueita paljon, mutta iso puolue, jolle ympäristö on tärkeä. Se on Väri. Puolueen nimi on Väri. vihreä. Yes, Väri. vihreä. Kyllä. Mitä muita Ah, vihreä. puolueita? Joo, mitä muita puolueita tiedätte Suomessa, jotka nyt ovat eduskunnassa? Puolueita on myös toki muita. Jos muistan oikein, perussuomalaiset. Joo. Kyllä, perussuomalaiset. Mitä muita puolueita? Mistä puolueesta on pääministeri? Suomen Pääministeri pääministeri. on onko Alkaa siellä olla. on CP? Ei. Petteri Orpo, minkä puolueen edustaja hän on? Myös presidentti on ollut tässä puolueessa. Alexander Stubb on ollut myös tässä puolueessa. Melkein kuin palaveri, mutta ei. Petri Orpo, Joo, PAM. Petteri Orpo, mikä puolue? Kansalainen. Kokoomus. Kokoomus on Petteri Orpon puolue. Esimerkiksi näitä puolueita on. Oletteko kuulleet, mistä puolueesta on meidän opetusministeri Anders Adlercreutz on RKP:stä, joka on ruotsinkielinen kansanpuolue. Ja totta kai on muita myös isoja puolueita ja pieniä puolueita on paljon, koska voit aloittaa puolueen, jos on riittävän monta ihmistä. Hei, yksi iso puolue, jonka ehkä unohdan muitakin, mutta yksi iso puolue on myös keskusta. Joo. Joo, okei. Hyvä. Nyt tästä onkin hyvä siirtymä nyt siihen, että miten valitaan Suomessa nämä puolueet eduskuntaan? Millä tavalla? Mistä me tiedämme, kuka on hallitus, kuka on oppositiossa? Voisitko toistaa? Toista, voin. Miten valitaan eduskuntaan? Millä tavalla valitaan eduskuntaan? Mikä puolue? Kuinka monta kansanedustajaa on? Niin kuka sen päättää? Kuka päättää? Vaan siellä vain, kuinka paljon eduskunta on Edustajia. Okei, kuinka monta kansanedustajaa on? 102. Ei, enemmän. Menit Oh. väärinpäin. Mä luulen, että sulla on oikea luku, mutta sanoit Hienoa. väärinpäin. Kaksi. 109. Sata 200 kansanedustajaa.
200 kansanedustajaa valitaan eduskuntaan. Ja miten, kuka päättää, kuinka monta ja mikä puolue? Valtio. Mistä nuo 200 tulee? Äänestyksessä, vaalipäivässä. Yes, kyllä. Äänestetään. Äänestetään. Eli kyllä, äänestetään. Kuinka usein äänestetään vaaleissa? Eduskuntavaaleissa. Mä kirjoitan tänne, että uusi eduskunta, kirjoitan koko lauseen, äänestetään eduskuntavaaleissa kuinka usein? Kaksi kertaa, jos. Kaksi kertaa. No, jos muistin oikein, vaalipäivässä on kaksi vaihe. Joo. Ensimmäisessä on ennakkovaali, sen jälkeen, no, ei varmaan vaalipäivä. Joo, kyllä. Vaaleissa on kaksi vaihetta, eduskuntavaaleissa kaksi vaihetta ja myös itse asiassa presidentin vaaleissa, mutta se on vähän eri juttu vielä. Kaksi vaihetta, ennakkoäänestys. Ennakkoäänestys on ennen vaalipäivää ja sitten on vaalipäivä, yleensä sunnuntai, yksi päivä, jolloin äänestetään sitten lopullinen. Ja silloin lasketaan ennakkoäänet plus ne äänet, joita annetaan vaalipäivänä. Ennakkoäänestys on ennen vaalipäivää ja lisäksi on yksi vaalipäivä, yleensä sunnuntai, jolloin katsotaan kaikkien. Eli kaksi vaihetta, kyllä, mutta kuinka usein eduskunta vaihtuu Suomessa? Neljä vuotta välein. Kyllä. Uusi eduskunta äänestetään eduskuntavaaleissa joka neljäs vuosi. Eli kirjoitan vielä tänne, niin kuin sanoin, Igor, 4 vuoden välein. No entä presidentin vaalit? Kuinka usein on presidentin vaalit? Kuusi vuoden välein. Yes, 6 vuoden välein. Uusi, Anteeksi. ei mitään, uusi presidentti äänestetään joka 6. vuosi, eli 6 vuoden välein. Yksi presidenttikausi on aina 6 vuotta ja yksi eduskuntakausi on 4 vuotta. No ei mennä siihen enää syvemmälle, mutta sitten on vielä yhdet vaalit. Jotta voit äänestää eduskuntavaaleissa tai presidentin vaaleissa, sinun täytyy olla Suomen kansalainen. Mutta on yhdet vaalit, tai itse asiassa voi olla 2 vaalit. Seurakuntavaalit ehkä on myös, jos kuulut kirkkoon. Mutta on yhdet vaalit, missä sinä saat äänestää, vaikka et ole Suomen kansalainen. Ja mitkä vaalit ne on? Missä saat äänestää? Oletko äänestänyt? Ei vielä. Ei vielä. Hyvä. Seuraavaksi pääset äänestämään. Mun on pakko katsoa, milloin on. Jaha, hei. Nämä vaalit on ensi vuonna. Ensi vuonna. Mitkä vaalit?
Nämä vaalit on 13. huhtikuuta. 13. huhtikuuta 2025 on nämä vaalit. Eduskunta. Ei. Niissä, jotta äänestät eduskunnasta, täytyy olla Suomen kansalaisuus. Jos sinulla on Suomen kansalaisuus, sulla on Suomen passi, voit äänestää. Mutta kuntavaalit, eli jos sinä asut esimerkiksi Espoossa, siellä on Espoon kaupungin vaalit, eli kuka päättää Espoon asioista? Jos asut esimerkiksi Salossa, mistä minä olen kotoisin, Salossa on omat vaalit. Jos asut Oulussa, Oulussa on vaalit. Eli oma kunta, kaupunki, niissä saat äänestää, vaikka et ole Suomen kansalainen. Okei. Ja nyt katsotaanpa yksi dialogi. Mä laitan teille kuvan tästä dialogin toisesta puolesta chattiin. Ja sama juttu kuin aikaisemmin ja niin kuin ykissä. Eli teema on äänestäminen kuntavaaleissa. Kuntavaalit lähestyvät. Työkaverisi kysyy sinulta äänestämisestä. Sinä et kuule, mitä työkaveri sanoo. Ja tässä on, mitä sinun pitäisi sanoa. Ja nyt mä lähetän teille molemmat, kun puhutaan, niin lähetän teille ensin tämän, missä katsot, mitä sinä puhut. Ja nyt mä lähetän teille myös, mitä työkaveri sanoo. Jos haluat harjoitella tätä itse kotona, niin Gimaran SoundCloudista löytyy tämä, mitä työkaveri puhuu, ja siellä on myös aina tauko, sama aika kuin on tässä. Eli niin kuin ykissä, sinä luet dialogin, mitä sinun pitäisi tehdä, ja voit harjoitella SoundCloudin kanssa. Siellä on äänite, missä työkaveri puhuu nämä. Jos sinulla on kirja, nyt näkyy huonosti, kun mulla taustakuva, niin täällä on aina dialogissa kaksi sivua. Toisella sivulla on se, mitä sinä näet ykissä, ja toisella sivulla on se, mitä työkaveri puhuu. Eli voit harjoitella vaikka kaverin kanssa. Okei. Katsotaan ensin vähän, ennen kuin kysyn, että kuka on rohkea ja uskaltaa tulla dialogiin puhumaan ja kuka haluaa olla työkaveri, niin katsotaan, mitä sinun pitäisi sanoa. Eli vastaa. Sinä et tiedä, mitä työkaveri kysyy, mutta jotain hän kysyy. Ja kysy vaalipäivää. Kysy vaalipäivää. Nyt meillä oli jo sana vaalit. Sitten toinen vastaa kysymykseen. Minä en tiedä, mitä työkaveri kysyy. Taas vastaa kysymykseen. Ei sanota. Vastaa myöntävästi, eli sano kyllä. Vastaa kieltävästi, sano ei. Ei sanota mitään sellaista. Sitten on, kerro mielipiteesi Suomen presidentti Sauli Niinistöstä. Nyt on presidenttinä Stubb, mutta työkaveri ilmeisesti sanoo jotakin vanhasta presidentistä Sauli Niinistöstä. Viimeinen vastaa ja vielä viimeiseksi lopeta keskustelu kohteliasti.
Ketkä haluaisivat kokeilla? Kuka haluaa olla työkaveri? Eli vain luet. Sinun ei tarvitse tietää, mitä sinä sanot. Voit vain lukea sinun repliikit. Mä voin lukea. Igor uskaltaa olla työkaveri. Kuka haluaisi vastata? Ja minä. Yes, Muiva on rohkea. Hieno juttu. No niin, eli Igor ja Muiva olette työkavereita ja puhutte kuntavaaleissa äänestämisestä. Igor, sinä voit aloittaa. Sinulla on teksti tuolla chatissa. Joo, näin. Ole hyvä. Okei. Hei Muiba, te olisi taas sitten aika valita tähänkin kaupunkin uudet päättäjät. Oletko sä ajatellut äänestää? Oi, joo. Kiva juttu. Ja oma voi, mutta milloin on välipäivä on ja mihin aikaan voi mennä uudessa? Ennakkoäänestys on nyt jo käynnissä, mutta viimeinen vaalipäivä on ensi viikon sunnuntaina. Etkö saa kuitenkin nyt jo äänestää näissä vaaleissa? Kuinka kauan sä oletkaan asunut jo Suomessa? Nyt. Ja olen ollut Suomessa 4 vuotta. En tiedä, voin mennä välipäivä. Mä en yhtään tiedä, ketä äänestäisi. Millä perusteella sä valitset sen sun ehdokkaan? Oiko. En kuule. Oh, kyllä, kiva. Oli kysymys, mä autan vähän. Oli kysymys, millä perusteella sä valitset sun ehdokkaan. Mä kirjoitan tuonne meidän Zoomin chattiin. Ymmärrätkö kysymyksen, Muiva? Muuten ymmärsit kaikki tosi hyvin. Millä perusteella sä valitset sun ehdokkaan? Mun edukas. Eli miten päätät, ketä sinä äänestät? Mikä sinulle on tärkeää? Jos edukas ei ole korruptio ja on tosi luonta ja tämä on tärkeä minulle. Mä tavallisesti äänestän aina periaatteesta näistä. Vain kerran olen äänestänyt miestä presidentin vaaleissa, Saulia. Ja minun mielestäni, että presidentti Sauli Niinistöstä on hyvä ihminen, mutta en tukaan, siksi en halua valit äänet. Mutta kuntavaalit on aina vähän vaikeammat. Pitäisi tietää enemmän paikallisista asioista. Mikä sulle olisi tärkeää tässä kaupungissa? Minkä asioiden pitäisi olla paremmin? Joo, mä ajattelin, että mä haluan enemmän terveysasemaa minun kaupunkiin ja jos edukas ostaa paljon liikenteen minun kaupunkiin ja liikenne on ilmainen. On tosi hyvä. Tärkeitä pointteja. Ehkä pitää tehdä vaalikone ja sitten päätä, ketä äänestää. Joo, kiva. Joo, kiitos. Hyvä päivä jatkoa. Moi moi. Hyvä, hyvä.
Miltä Mitäs menee? tuntui? Nyt nämä meni vähän sekaisin, koska mä yritin kirjoittaa niin, että kaikki näkevät tämän dialogin myös, mutta kirjoitan tänne vielä, että hyvää päivän jatkoa. Mitä sä voisit vielä sanoa ehkä, että oli kiva jutella, voit sanoa äänestämisestä vielä jotain, että nähdään äänestämässä. Mutta hyvää työtä, Igor ja muiva! Kiitos. Tuntuiko vaikealta dialogilta? Oh, vaikka. Joo, mutta tärkeä tietysti. Tiedättekö, mikä on vaalikone? Vaalikone, joka oli tuossa lopussa. Sanottiin, että Igor sanoi tärkeitä pointteja, ehkä pitää tehdä vaalikone ja sitten päättää, ketä äänestää. Mikä on vaalikone? Biometric machine. Joo, kyllä. Ja mitä se tekee? No laskee äänet. Tai Laskee äänet. bulletinit. Ei, tämä on ennen. Tämä auttaa minua. Tämä auttaa minua, kun minä en tiedä, ketä äänestän. Niin vaalikone on sellainen, johon kaikki ehdokkaat, he vastaavat kysymyksiin. Ja sitten sinä vastaat kysymyksiin, mitä mieltä sinä olet. Esimerkiksi, kuinka tärkeää sinulle on, että julkinen liikenne on edullista. Sinä vastaat, kuinka tärkeää. Ja sitten, kun sinä olet vastannut kaikki kysymykset, vaalikone kertoo, että hei, tämä ehdokas on hyvä sinulle. 85% vastauksista olet samaa mieltä. Eli se on myös hyvä tapa kokeilla, kun menet äänestämään, että ketä äänestäisit. Mä teen aina ainakin kaksi vaalikonetta ja katson, että sitten päätän, että ketä äänestän. En aina samalla tavalla silti kuin vaalikone sanoo. Hyvää työtä. Hyvin pärjäsitte äänestämisessä. Nyt katsotaan reagointitehtäviä vielä. Nämä on vähän helpompia kuin nuo muut teemat. Ja hei, yhden vielä asian haluan sanoa teille. Nimittäin varmasti teille tuttu sivu, Info Finland, mutta suosittelen kyllä, että käyt katsomassa täältä sivulta myöskin tietoa, miten voit vaikuttaa. Täällä on tietoa vaalit ja äänestäminen Suomessa, myös kuntavaalit, milloin voit äänestää kuntavaaleissa ja presidentin vaaleissa ja niin poispäin. Täällä löytyy tiedot, milloin voit äänestää ja kuntavaaleista tietoja aika monella eri kielellä myös. Eli miten voit äänestää ja olla mukana. Lait ja oikeudet. Eli täällä on tosi hyvää informaatiota monella kielellä. Vaikuttakaa, se on oikeasti tärkeää. Mutta sitten reagointi. Voiko laittaa linkin Teamsissa? Vain, joo, kyllä. Eli tämä koko sivu on Info Finland, mutta laitan tuohon chattiin tämän linkin suoraan, missä on äänestämisestä ja kuntavaaleista tietoa. Eli tosi, laitan vielä tämän Info Finland, ja siellä voi vaihtaa myös kielen, jos haluaa. On eri kieliä, eri kielillä tietoa Suomesta. Ja tämä sivu on valtion ylläpitämä, eli ei ole feikkisivu. Tieto tarkistetaan, mitä tietoa täällä on. On myös eri kaupungeista tietoa. Yes, mutta sitten muutama reagointitehtävä. Eli nämä tehtävät ovat taas ykitestissä sellaisia, että sinä luet tehtävän ja sitten alat jo puhua. Kuka haluaisi ottaa numeron 1?
tehtävässä olet lähdössä matkalle, haluat matkavakuutuksen, soita vakuutusyhtiön, kerro mihin lähdet, kuinka pitkäksi ajaksi ja millaisen vakuutuksen tarvitset. Mä haluan yrittää. Ole hyvä. Hei, tässä on Fosia ja mä haluan kysyä sinulta. Voisitko kertoa minulle millainen vakuutus tarvitsee, jos mä lähden Pakistanissa ja kaksi kuukautta? Tosi hyvä. Tosi hyvä. Riittää jo näinkin. Pystyisitkö sanomaan millaisen vakuutuksen, eli mitä? Nyt tulee vähän vaikea kysymys, mutta mitä vakuutuksen pitäisi kattaa? Tämä on virallinen sana, mitä sanotaan, että kattaa. Eli tarkoittaa, mitä voi tapahtua, millaisia ongelmia voi tapahtua, ja sä haluat, että saat vakuutusyhtiöstä rahaa? Kyllä, mutta vähän vaikea, mutta mielestäni tämä on helpompi. Millainen vakuutuksen tarvitsee minulle? Joo. Esimerkiksi voisi olla matkatavarat, eikö? Joo, Minä haluan matkatavarat matkatavaravakuutuksen. ja terveysongelmia. Unitumudus. Joo. Kyllä. Tosi hyvä. Mä sanoisin, että tämä riittää. Tämä on oikein hyvä. Kirjoitin tänne onnettomuuden varalle. Voit hyvin sanoa, mä kirjoitan vähän vaikeammin, mutta se oli ihan oikein, mitä sanoit. Ja että jos onnettomuus tapahtuu, niin myös siihen vakuutus. Joo. Joo, kyllä. Kiitos. Tosi hyvä. Ja hei, sä käytit sellaista muuten, mikä oli Fosia myös ihan oikein, että jos jään Pakistaniin, mä kirjoitin tuohon, olen siellä 2 kuukautta, mutta voit kirjoittaa tai sanoa myös, mä kirjoitan tänne, tai jään sinne, mutta nyt mun on pakko vaihtaa vielä tämä. 2 kuukautta. Joo. Olen siellä 2 kuukautta, jään sinne, nyt tämä on vähän vaikeampi, niin 2 kuukaudeksi. Kyllä. Yes, mutta halusin kirjoittaa tämän, jotta muistatte taas sanat yhdessä. Minä olen missä? Olen siellä, olen Pakistanissa 2 kuukautta. Minä jään mihin? Minä jään Pakistaniin, minä jään kotiin, minä en tule juhliin, minä jään kotiin. Joo, tosi hyvä. Okei, hei, minä Kiitos. laitan nyt teille nämä tehtävät vielä tuonne chattiin, jotta voit lukea sieltä, kun mä scrollaan alas. Tätä. Tehtävä 2. Olet lentokentällä ja huomaat, että passisi menee vanhaksi matkan aikana. Kysy lisää tietoa paluustasi Suomeen. Kuka haluaa kokeilla?
Mä voin Ole kokeilla. hyvä. Kokeilla. No hei, mulla on aika outo kysymys. Minä huomasin juuri nyt, että minä lähten nyt työmatkalle Amerikan, mutta juuri nyt minä huomasin, että mun passi on voimassa vielä yksi Oho. Mä voin kertoa, että et pääse Amerikkaan. No, Posti varmaan on. mä voin mennä huomatta sitä Amerikan, ja ehkä minä voin tehdä mitään paikalla kuin tuule Amerikkaan. Joo, mä laitan vaikka näin, että hakea siellä uutta passia. Mä Joo. luulen, aina voi yrittää. Minä tiedän jo rajavartijan vastauksen ja se on, Varmaan et joo. voi, et pääse, et pääse. Täytyy olla puoli vuotta Yhdysvalloissa voimassa passin, että pääset matkaan. Niin. Niin. Oh-oh, oh-oh. Joo, voinko mennä Amerikkaan hakea siellä uutta passia? Tuossa oli vielä, Igor, että kysy paluustasi Suomeen. Niin miten sä voisit kysyä paluusta? Voisinko minä palata Suomen, kun mun passi loppu? Joo. Esimerkiksi. Kyllä. Mä käytän hei tässä, passi loppu, voit sanoa näin. Käytän tässä tällaista termiä kuin passi on mennyt vanhaksi. Toinen tosi tärkeä ja hyvä sana on olla voimassa. Passi on voimassa esimerkiksi puoli vuotta. Ja nyt esimerkiksi jos matkustaa tiettyihin maihin, niin kuin USAhan, passin täytyy olla voimassa, näin lukee nettisivulla, täytyy olla voimassa puoli vuotta sen jälkeen. Eli hyvä sana myös tämä, kirjoitan vaikka tänne vielä, oho, olla voimassa. Olla voimassa, mennä vanhaksi. Hyvä. Ja Sitten. mulla on kysymys. Voimme sanoa, että passi raukenee. Voi. Se on aika hienosti sanottu. Niin, kyllä. Mut, joo, kyllä. Viikon päästä esimerkiksi. Kyllä. Joo. Okay. Käytetään esimerkiksi sopimus raukeaa. Tällaista sanaa käytetään, että sopimus raukeaa, sopimus ei enää ole voimassa, jos jotakin tapahtuu. Mut, Niin. voi käyttää myös passissa. Tavallisempi ehkä on, että olla voimassa tai mennä vanhaksi. Hyvä. Hei, nytpä tulee ajankohtainen aihe, kun politiikasta puhuttiin. Näet kadulla vaalityötä tekevän poliitikon, joka huutaa rasistisia kommentteja. Mitä sanot hänelle? Joo, minä haluan. Ole hyvä, Leena. Okei. Hei, asiat, joita olet juuri nyt sanomassa, kuulostavat kauheilta ja jopa rasistisilta. Minäkään en pidä tavastasi. Sinä puhut. Lopettakaa tämä puhe. Muuten joudun ottamaan yhteyttä viranomaisiin. Tosi, tosi hyvä. Hei, mä kirjoitin
Mä en tiedä, oliko sinulla, Leena, strategia, mikä voisi olla myös hyvin viisasta, kun sinä teitittelit, eli sinä sanoit, lopettakaa tämä puhe. Joo, Vai? Joo. koska kuvittelen, että ryhmä. Okei, okay, että on Joo, ryhmä. Joo, kyllä. Mutta sehän voisi olla, että sä puhut yhdelle ihmiselle ja haluat teititellä, eli puhua kunnioittavasti, iskeä sillä tavalla takaisin, että oletkin ystävällinen. Mutta joo, jos puhut ryhmälle, voit sanoa, mutta jos puhut yhdelle ihmiselle, voit myös sanoa, että lopettakaa. Aika ei ole kovin tavallista Suomessa, että teititellään. Minä yleensä sanon, että vain jos sinä puhut presidentille Suomessa, niin silloin teitittelet ja sanot te. Mutta mä olen joskus ihan pari kertaa elämässä ollut tilanteissa, että minua on teititelty. Lääkäri esimerkiksi on puhunut minulle te. Ja mä olen aina ollut vähän, no miksi sanot minulle te? Minä itse käytän, jos puhun hyvin, siis selvästi minua paljon vanhemmalle ihmiselle. Eli esimerkiksi jos haluan auttaa näin kadulla esimerkiksi, joku tarvitsee, hyvin vanha ihminen tarvitsee apua, niin silloin voin kysyä, että voinko auttaa teitä tai voin auttaa teitä, niin teitittelen. Mutta hyvä kommentti. Minä olen ollut tällaisissa tilanteissa ja olen viime eduskuntavaalit ja vieläkin olen vähän järkyttynyt, kun Helsingissä keskellä katua kuulen, että vaalityössä mitä he puhuvat. Joo, tosi hyvä. En pidä tavastasi puhua. Ja joudun ottamaan yhteyttä viranomaisiin. Valtavan hyvä lause, Lena. Tosi, tosi hyvä. Joudun ottamaan yhteyttä viranomaisiin. Eli soitan poliisille, suomeksi sanottuna. Joo, tietysti, joo. Joo, kyllä. Mutta hyvin virallisesti ja hyvin sanottu. Joudun ottamaan yhteyttä viranomaisiin. Eli soitan poliisille. Hyvä. Sitten tehtävä 4. Ystäväsi levittää sosiaalisessa mediassa väärää tietoa. Keksi itse, mistä asiasta. Mitä sanot ystävälle? No, minä. Ole hyvä, muiva. Joo. Moi sinä. Näin Facebookissa kommenttisi, että sinulla on yritys ja tiedämme, että tämä ei ole totta. Mä sanon, että on aina hyvä olla rehellinen ja luotettava aina. Joo. Sanon tässä sellaisen sananlaskun, sanonnan suomeksi kuin että minkä taakseen jättää, sen edestään löytää. Eli mitä tapahtuu? Takanapäin siirryn eteenpäin, niin sen edestään löytää. Tällaisen kommentin voisi tietysti vielä vaikka tähän sanoa. Minkä taakseen jättää, sen edestään löytää. Hyvä. Sitten numero 5. Palaat autollesi juuri, kun pysäköinnin valvoja, eli puhekielessä parkkipirkko, kirjoittaa virhemaksua,
Eli sinun auto on parkissa jossakin, mistä on tulossa parkkisakko, eli virhemaksu. Maksu on mielestäsi väärä. Eli sinä et halua maksua. Mitä sanot? Oletko ollut tällaisessa tilanteessa? Kuka haluaisi kokeilla? Minä uuritan. Ole hyvä, Marina. Voi ei. Menin hetkinen kirjaston palauttamaan kirjan. Ehkä sakoa on pienempi. Voisitko kirjoittaa pienemmän Yrittää. sakon? Joo. Aina voi yrittää, tai ehkä sä voisit sanoa, että no, olin tässä vain hetken. Mutta tosi hyvä. Aina voi yrittää. Sakko riippuu yleensä siitä, että missä kaupungissa sinä asut, kuinka paljon, kuinka monta euroa sakko on. Mä olen pari kertaa saanut sakkoa ja aina se harmittaa. Oletko sä, Marina, saanut pysäköintisakkoa? Joo. Okei, paljonko tuli? Kuinka iso sakko? 60 euroa. 60 euroa. Joo. Se harmittaa. Joo. Niin. Se harmittaa, kyllä. Ja aina se ei ole ihan selvä, että onko se oikein vai ei. Mutta kannattaa myös valittaa. Mulla kerran kävi niin, että mulla oli parkki, mutta mä sain parkkisakon. Mulla oli Easy Park päällä ja mä sain sakon. Ja sitten, no mitä nyt taas, miksi minulla on sakkoa? Sitten mä näin, että sakossa oli väärä rekisterinumero. Eli he olivat tarkistaneet väärän rekisterinumeron. Ja sitten valitin asiastani, minun ei tarvinnut maksaa siitä. Okei, sitten vielä, hei, meillä on pari minuuttia aikaa, niin mä hyppään tuon numeron 6 yli, paitsi että juuri eilen minä olin katsastusasemalla ja katsastin auton. Muistakaa katsastaa auto, jos teillä on. Mutta hypätään tuonne seuraavaan, koska nyt olemme puhuneet äänestämisestä. Ja ehkä joku teistä menee ykitestiin myös. Usein sinne mennään siksi, että haluaisi joskus hakea Suomen kansalaisuutta. Niin mitä sanot? Ystäväsi on saanut Suomen kansalaisuuden. Onnittele häntä ja kerro, miten kansalaisuuden saaminen auttaa häntä. Mitä sanoisit ystävälle? Hei, aloitetaan siitä, että miten onnittelet. Ole hyvä. Minä kuulen, että sinä saat Suomen kansalaisuuden. Paljon onnea. Ja minä halusin kertoa sinulta, miten kansalaisuuden saa auttaa. Haluaisin kuulla sinulta. Yes. Joo, miten kansalaisuuden saa? Hyvä. Anna vinkkejä, mitä voin tehdä. Joo, tosi hyvä. Hei, muistakaa, jos on onnittele, niin sanot onneksi olkoon, paljon onnea,
onnittelut, olen iloinen sinun puolesta ja Ja niin lämpimät onnittelut. lämpimät onnittelut, kyllä, kyllä, kaikki nämä on tosi hyviä. Tässä tehtävässä oli myös, että miten kansalaisuus auttaa häntä? Kuka osaisi siihen vielä vastata? Mitä hyötyä on Suomen passista? Esimerkiksi. Voin vastata, mitä haluaisi meillä, ei tarvitse visaa. Joo, et tarvitse viisumia. Joo. Viisumia, joo. Kyllä. Ja oleskelulupaa. Joo, nyt ei tarvitse hakea enää Suomeenkaan. Nyt sinun ei enää tarvitse hakea oleskelulupaa. Joo. Nyt saat äänestää. Joo. Ja nyt on suomalainen. Kyllä. Nyt saat äänestää eduskuntavaaleissa ja presidentin vaaleissa ja vaikuttaa myöskin. Hei, tosi hyvää työtä. Kiitos kaikille. Teema oli hankala, pärjäsitte hyvin ja tärkeä teema joka tapauksessa, joten kiitoksia. Vielä yksi tunti Marjan kanssa ja sitten meidän kurssi päättyy. Mut kiitos paljon kiitos kaikille. Paljon, kiitos paljon. Kiitos. Moi moi. Hyvää iltapäivän. Hyvää iltapäivän jatkoa. Joo.